Verbale poco fa, così ha fatto con Grosso, ci saranno i cartellini sicuramente alle prossime entrate. Calma ragazzi. E usciamo, pericolosa questa ripartenza con Snyder, prova a giocare di prima. Per Grosso una palla difficile con Maicon che quindi riesce con larghissimo, c'è Samuel Eto'o. Palla giocata lunga, 10 contro 10, che insiste. Bisogna trovarlo questo varco. Maicon prova ad andare da solo, Marchisio gli tocca via il pallone. Allora l'indietro per Denito. Si può creare lo spazio dietro, no, perché c'è il raddoppio. Arriva Deche, attenzione che c'è la strada buona. Carica il destro, il suo tiro. Buffon in corner. Provare ad andare. Palla per Maicon, carica il destro, il suo tiro. Vajaa vartti on ottelua pelaamatta, kun Wesley Sneijder antaa Sinimustia Vaparin. Jälleen vaarallinen pallo luukulle. Juventus jatkaa hyvää puolustamistaan. Maicon vetää ja vetää takanurkkaan. Aivan upea volley. 74,5 minuuttia on pelattu, kun Inter vihdoin ja viimein siirtyy ottelussa johtoon. Ja millä tavalla rassipakki Maiconilta aivan huikea yksilösuoritus. Erinomaista pallonhallintaa, jonka päätteeksi vastustamaton volley takanurkkaan. Maalintekijänä siis Maicon, numero 13. Tässä uudestaan Reidillä haltuun. Ja ei voi kuin ihailla. Reisi jalka, Reisi suoraan kuin futisjunnojen pomputtelukilpailuista. Kunnes lähtee terävä tykitys takasivuverkkoon. Ja tällä kertaa Buffonilla ei minkäänlaisia mahdollisuuksia. Todella upea suoritus Maiconilta. Ja osuma oli hänen 4. maalinsa tämän kauden Serie A:ssa.